lukiossa mä pääsin niukin aukin lukion. Ja mulla oli semmoinen kuin Pertti Untolahti, eli Unski, oli mun matikan opettaja ja fysiikan ja kemian opettaja. Ja Unski on jäänyt mulle mieleen. Unski oli kauhean karismaattinen, vähän vanhempi ja hirveän tiukka ja huumorintajuinen. Ja kun mä oon vähän tämmönen, ollut aina luonteeltani semmonen villi, mutta kiltti, kauhean voimakas sisäinen mielikuvitus, niin se oli ihan paras matikan opettaja. Se piti koko luokan hyppysissään aikamoisella kurilla ja sitten samalla kuitenkin siinä oli se karisma ja hauskuus. Se musta siinä hauskaa onkin, että kun mä oon näyttelijä ammatiltani ja teen niinku taiteellista työtä, niin sit Unski jostain syystä opetti mulle, se näytti mulle niinku matikan semmosena, mitä se voi olla. Mulla oli siis matikka 10, joka on tämmöiselle taiteilijaplantulle niin siis käsittämätön suoritus. Ja musta se johtuu pelkästään Unskista.